Tervetuloa uuteen Snoopy-raporttiin. Kuten huomaat, olemme uudistaneet Snoopyn ulkoasua. Olemme lisänneet myös paljon merkittäviä toiminnallisuuksia, joiden avulla Snoopyn käyttö on entistä helpompaa, nopeampaa ja joustavampaa. Perustoiminnallisuudet on kuitenkin pidetty ennallaan, jotta nykyisten käyttäjien olisi helppo jatkaa Snoopyn käyttöä. Yksi merkittävimmistä yksittäisistä uudistuksista ovat omat raportit. Omien raporttien avulla pystyt räätälöimään itsellesi juuri sellaisen raportin kun haluat, jossa on juuri se tieto, ainoastaan se tärkeä tieto, mitä tarvitset. Tämän raportin pystyt jakamaan kollegoittesi kesken ja tilaamaan itsellesi säännöllisesti sähköpostiin. Toinen merkittävä uudistus koskee verkkokaupan seurantaa, jota varten uudessa Snoopyssa on oma raporttinsa. Verkkokaupan seuranta-ominaisuuden avulla pystyt yhdistämään Snoopysta tutun kävijätiedon verkkokauppasi tilaustietoihin, jonka avulla pystyt selvittämään kampanjoittasi rahallisen tuoton ja kohdistamaan mainosrahat sinne, missä ne tuottavat eniten. Voit seuraavaksi tutustua muihin videoihimme, joissa käymme läpi muutosten yksityiskohdat. Mikäli tarvitset apua raportin käytössä, muista, että voit aina ottaa yhteyttä Snoopy-kontaktihenkilöösi, jonka yhteystiedot löydät Snoopy-raportin ylälaidasta, tai lähettää meille online-chatin kautta viestin, jolloin pystymme auttamaan sinua välittömästi. Mukavia hetkiä uuden Snoopyn parissa.